Kappale 8. Isän vieras. Isän vieras saapui aamulla. Isä haki hänet autolla Metsäkylän rautatieasemalla Metsäjoelle. Mies oli paljon kuorempi ja komeampi kuin kukaan oli osannut odottaa. Minä luulin, että sinä olet Pekan vanha koulukaveri, sanoi äiti, kun he kaikki istuivat juomassa aamukahvia. Mutta sinähän olet ainakin 20 vuotta nuorempi kuin Pekka. Matiaksen isä oli minun koulukaverini, sanoi isä nopeasti. Mutta myös Matias on hyvä ystäväni. Joskus on hyvä seurustella itsessään nuorempien kanssa. Sillä tavalla säilyy itsekin kauemmin nuorena. Mikä Matiaksen isän nimi on, kysyi äiti. Minähän olen tavannut suurimman osan sinun vanhoista kavereistasi. Ehkä olen tavannut hänetkin. Oli hetken hiljasta. Kaikki katsoivat isää, mutta tämä keskittyi ottamaan puuroa kattelaista. Isän nimi on Paavo, sanoi Matias. Vai niin, hänestä minä en oli kuullutkaan, sanoi äiti. Sen jälkeen isä pyysi Maaritia näyttämään Matiakselle taloa. Maarit näytti ensin alakerran. Sinä saat nukkua alakerrassa. Tässä on huoneesi. Yläkerrassakin on yksi ylimääräinen huone, mutta se on pienempi kuin tämä, ja yläkerrassa on kulempää. Yläkertaa ei ole vielä remontoitu. Sitten Maarit vei vieraan yläkertaan. Hän näytti oman huoneensakin. Vieras katsoi pitkään äänten kuvaa Maaritin yöpöydällä. Kuulun, että poikaystäväsi kuoli, hän sanoi. Otan osaa. Kiitos. Maarit toivoi, että hänen enää tarvitsisi seurastella vieraan kanssa, mutta tämä istuutui Maaritin huoneen nojatuoliin. Minä olen puhunut paljon ihmisten kanssa, joilla on surua, sanoi mies hiljaa. No, se on minun työtäni. Maarit toivoi, että mies lähtisi, mutta mies alkoi kysellä Maaritilta kaikenlaista. Hän oli kiinnostunut siitä, millaista oli muuttaa Helsingistä maaseudulle. Oliko täällä yksinäisempää? Millainen ihminen Antti oli ollut? Oliko hän ollut Maaritille tärkein ihminen maailmassa? Ensin Maarit ajatteli, että mies oli liian utelias ja hän vastaili hyvin lyhyesti. Mutta kun mies kuunteli ymmärtäväisesti ja kommentoi viisaasti, Maarit alkoi kertoa enemmän. Loppujen lopuksi hän kertoi jopa Erkistä. Maarit, koulauto tulee kohta, huusi äiti alakerrasta.
Minun täytyy mennä, sanoi Maarit ja otti laukkunsa. Häntä suututti taas, sillä hän ei ollut ehtinyt meikata. Jutellaan illalla lisää, sanoi mies. Bussissa, kun Maarit meikkasi itseään, hän ihmetteli, kuka tuo outo mies oikein mahtoi olla. Kun Mirja nousi bussiin, hän kertoi Matiasesta Mirjalle. Kummallista, sanoi Mirja. Ehkä isäsi kutsui hänet, koska toivoo, että saisit hänestä uuden poikaystävän. Minä en halua uutta poikaystävää, sanoi Maarit vihaisesti. Parempaa kuin Antti ei ole olemassa. Illalla Matias istui taas kauan Maaritin huoneessa. Maarit kertoi Erkistä yhä enemmän. Hän kertoi asioita, joita hän ei ollut uskaltanut kertoa edes Antille. Hänellä oli ollut suhde Erkin kanssa. Hän oli ollut nuori ja kokematon. Erkki paljon vanhempi ja kokeneempi. Kun Maarit oli halunnut lopettaa suhteen Erkkiin, oli tullut ongelmia. He puhuivat myös runoista. Maarit näytti miehelle joitakin omia runojaan. Mielenkiintoisia, sanoi mies. Kuka sinun lempirunoilijasi on? Minusta paras suomalainen runoilija on Koskenniemi, vastasi Maarit. Hänen tunnetuin runonsahan on Yksin oot sinä ihminen, muisti Matias. Minustakin se on yksi parhaita runoja, jonka tiedän. Maarit alkoi pitää miehestä yhä enemmän. Hän huomasi ajatelevansa, että mies oli ymmärtäväisempi ja lempeämpi kuin Antti. Mutta samassa hän katui ajatustaan. Antti oli Antti, ja Antti oli ollut hänellä rakkain ihminen maan päällä. Viikon aikana Maarit ja Matias tutustuivat toisiinsa yhä paremmin. Mutta sitten koitti Matiaksen kotiin lähdönpäivä. Maarit toivoi, että mies antaisi puhelinnumeronsa tai sähköpostiosoitteensa, mutta hän vain hyvästeli ystävällisesti koko kaupin perheen. Maarit oli pettynyt, mutta hän ajatteli, että varmasti mies vielä ottaa yhteyttä. Illalla pikkuveli Santeri tuli Maaritin huoneeseen. Kuule, minulla olisi vähän asiaa siitä Matiaksesta, pikkuveli sanoi varovasti. No, minä näen, että isä maksoi hänelle. Mitä? Minä en ymmärrä. No, Matias on psykologi, mutta ei pelkästään psykologi, vaan myös yksityisetsivä. Mitä ihmettä sinä höpötät, Santeri? Sinä olet lukenut liikaa dekkareita. Tiedän kyllä, että hän on ammatiltaan psykologi, mutta että yksityisetsivä.
Hannan on isän vanhan koulukaverin poika. Eikä isä edes muistanut Matiaksen isän nimiä, sanoi Santeri. Kuule Maarit, minä näin, että isä maksoi hänelle. Ja sitä paitsi sinä kävin hänen huoneessaan tutkimassa hänen tavaransa sillä aikaa, kun hän jutteli sinun kanssa. Hän oli tehnyt muistiinpanot jokaisen keskustelunne jälkeen. Hän oli kirjoittanut kaiken, mitä sinä olet kertonut itsestäsi ja Erkistä ja Antista. No voi helvetti, kiirosi Maarit. Tämän minä kyllä kostan. Miten isä voi tehdä jotain tällaista? Hän on kai vain huolissaan sinusta ja halusi tietää sinusta kaiken, koska et itse kerro. Hän on maailman suurin idiootti. Illalla Maarit avasi sähköpostinsa. Hän halusi kirjoittaa kaikesta ystävälle Nooralle Helsinkiin. Maarit oli saanut yllättävän mainoksirjeen sähköpostinsa. Siinä kerrottiin runonkirjoituskurssista, joka pidettäisiin Helsingissä. Kurssi olisi ilmainen, koska se sai tukea kulttuuriministeriöistä. Hakijoiden pitäisi lähettää omia runojaan sähköpostitse. Parhaiden runojen kirjoittavat pääsisivät kurssille. Tämä on juuri minua varten, ajatteli Maarit. Hän valitsi heti jotakin omia runojaan, joista itse piti eniten, ja lähetti ne annettuun osoitteeseen. Heti seuraavana päivänä hän sai viestin Helsingistä. Hänet oli valittu kurssille. Milloin vieras saapui? Millä hän matkusti? Oliko Matias samanikäinen kuin Maaritin isä? Millaisen huoneen vieras sai? Missä Matias näki Antin kuvan? Mitä Maarit ajatteli Matiaksesta? Mitä Mirja ajatteli, kun Maarit kertoi hänelle Matiaksesta? Kuka Matias loppujen lopuksi oli? Mitä Santeri tiesi hänestä? Millainen Maaritin ja Erkin suhde oli ollut? Mitä Maarit kertoi Erkistä Matiakselle? Millainen sähköpostiviestin Maarit oli saanut? Lähteekö Maarit runon kirjoituskurssille? Maaritin isä oli palkannut Matiaksen, joka oli koulutukseltaan psykologi ja ammatiltaan salapoliisi. Mitä sinä ajattelet Matiaksen palkkaamisesta? Miksi isä teki niin? Oliko se hyvä idea? Käyttävätkö tavalliset ihmiset kotimaassasi salapoliisin palveluja? Jos käyttävät, niin milloin?
Maarit piti Mateaksesta. Mateas oli hyvä kuuntelija. Maarit vertasi Mateasta Antiin. Mateas oli ymmärtäväisempi ja lemmeämpi. Sitten Maarit kuitenkin katui ajatustaan. Mitä sinä ajattelet siitä, että Maarit kiinnostui Mateaksesta? Onko mahdollista kiinnostua uudesta ihmisestä, kun vielä suree ihmistä, jonka on menettänyt? Miten usein ihminen voi rakastua? Voiko todellista rakkautta olla monta kertaa elämässä? Maarit kertoi Mateakselle suhteestaan Erkkiin. Kun Erkillä ja Maaritilla oli ollut suhde, Maarit oli ollut nuori ja kokematon, Erkki paljon vanhempi ja kokeneempi. Luuletko, että suhde, jossa nainen on hyvin nuori ja mies paljon vanhempi ja kokeneempi, voi onnistua? Entä jos nainen on vanhempi ja kokeneempi kuin mies? Kuinka paljon vanhempi toinen voi olla? Onko esimerkiksi 20 vuotta liian iso ikäero?